eli aloitetaan tästä. Katsotaan ihan ensimmäisenä tää konepellin aukaisu. Eli täältä meiltä löytyy vipu sitä varten. Sieltä nyt tulee esiasetukset kuntoon, niin käydään katsoa, miten saadaan pelti kokonaan auki. Jes, aukaistaan konepelti. Eli täältä meille löytyy tämmönen vipunen siitä, kun oikealla kädellä vedät ja otat vasemmalla pelireunasta kiinni ja nostat ylös asti, niin saadaan pelti auki. Joo. Jes. Ja sieltä tikku. Ja sieltä löytyy oikea paikka. Ja mitä täältä nyt on hyvä tietää ajotutkinnon yhteydestä tai mistä saatetaan kysymyksiä esittää, niin sieltä me löytyy tuulilasepesun nesteelle paikka, jarruneste, öljylisäys ja öljytikku löytyy täältä. Tutkinnossa ei tarvii näitä ruveta tarkastelemaan, mutta kunhan tietää mistä nämä kyseiset asiat löytyy. Ja sieltä paisuntasäiliö eli jäähdytysneste laitetaan sinne. Yes. Sitten voidaan laittaa pelti kiinni. Eli katsotaan täältä vasemmalta lähtien sitten nämä kaikki nippelit ja nappelit. Eli aloitetaan täältä sivupeilien säädöstä. Täältä löytyy tämän näköinen rulla ja nuoli käännetään tuohon vasemmalle eli L:ään eli leftiin. Ja ajatus tästä peilien säädöstä on vähän samalla tavalla kuin pleikkarin tuossa tattiohjaimessa. Eli käännetään laitaa vasten, niin sieltä se kääntyilee. Ja oikealle puolelle rullataan se tuohon R, eli rightiin, eli oikealle, ja samalla tavalla saadaan säädöt tehtyä. Ja vielä löytyy yksi pykälä täältä, eli käännetään tämä nuoli tänne ala-asentoon, eli siellä on tuo sivupeilien lämmittäjä. Eli huurteesta poistaa tai sitten jäisen pinnan poistaa tehokkaasti. Yes. Ja sitten voidaan laittaa tuohon nolla-asentoon. Ja lähdetään seuraavaksi tää vasemmalla puolella tämmönen käyttöpaneeli, mistä myös saadaan noita ajovaloja ja vähän lämmikkeitä katseltua. Eli täältä löytyy tämmönen mode. Ja tällä hetkellä se on tämmöisessä automaattiasetuksessa, eli siellä on tämmönen hämärä tunnistus, joka sitten säätelee toimintoja sitten ton valoisuuden mukaan. Eli automaattiasetus ja painetaan kerran tuosta, niin päästään tuohon lähivaloihin eli ajovaloihin. Eli tällä tavalla voidaan kirkkaallakin kelillä sitten käyttää esimerkiksi kaukovaloja, jotka tulee täältä vasemman puolesta viiksestä työntämällä eteenpäin. Niin nähdään siellä sininen logo syttyy, eli kaukovalot. Ja kun vedetään kerran iteenpäin, saadaan sieltä kaukovalot pois. Ja painetaan uudemman kerran tuosta modesta, saadaan seisontavalot eli parkit. Ja painetaan vielä kerran, saadaan valot pois ja vielä kerran, niin päästään automaattiasetuksiin takaisin. Ja lähdetään siitä aavistuksen verran oikealle. Sieltä löytyy tämmönen REAR, ralli englannilla lausuttuna, eli takasumuvalo. Se löytyy sieltä ja sinne teksti tuleekin, että takasumuvalo päällä. Ja tässä autossa ei olekaan kotoin takasumuvalo, eli etusumuvalo on lisävaruste ja sitä ei tässä meidän opetusautossa ole. Ja mennään alemmas, sieltä löytyy vastaavat tekstit ja saadaan toi takalasin lämmitin päälle sitten tästä. Ja samasta napista pois. Ja täällä vasemmassa alanurkassa on toi Max, eli sieltä alkaa tehokas puhallus tuulilasille, eli poistaa tehokkaasti huurteet siitä sitten. Ja samasta napista pois. Siellä vähän tilanne rauhoittuu. Okei. Ratista ei tässä yhteydessä käy mitään läpi, eli siinä ei ajotutkinnossa tänä monitoimiratin toiminnoista ei kysymyksiä tule. Mitä ehkä hyvä tietää, niin radion tuo äänenvoimakkuuden säätö saadaan tuolta sitten mieluiseksi säädettyä. Jos tarvii sitten miellyttävämpi radiokanava, niin löytyy täältä nuolivalikosta. Siitä ei oikeastaan muuta. Lähdetään oikeanpuoleinen viikseen, eli täällä on nyt sitten nämä pyyhkiöihin liittyvät asiat. Eli idea kulkee lyhykäisyydessään näin, että mitä ylemmäs mennään, niin sitä kovempaa pyyhkii. Ja nyt jos lähdetään asteittaa katsoa, eli tämä ensimmäinen aste täällä on tihkuasetus, eli se on tämmöinen sadetutka, joka reagoi sitten tähän sateen voimakkuuteen. Ja tätä herkkyyttä saadaan säädettyä tämän näköisestä nappulasta, eli idea kulkee näin, että iso pisara, niin se on herkällä ja pieni pisara, niin ei ihan sitten niin herkällä. Ja sieltä sitten vielä käydään läpi, eli vähän tehokkaammin ja sitten täydet tehot ihan yläasennossa.
Kertapyyhkäisy saadaan, kun painetaan kerran alaspäin. Lasin pesiin, eli pissa poika kansankielellä, niin saadaan käynnistettyä näin, että vedetään tästä samasta viiksestä itseenpäin sormenpäillä, niin saadaan sinne pesunestettä ja pyyhintä päälle. Ja kun vapautetaan, niin se sieltä automaattisesti poistuu päältä. Ja takalasille toiminnot työnnetään eteenpäin, lähtee takalasin pyyhin päälle. Ja kun pidetään pohjassa eteenpäin, niin saadaan sinne vielä pesunestettä. Ja se jää sinne vähän niin kuin päälle automaattisesti, eli se täytyy aina manuaalisesti poistaa sieltä pois päältä, eli vedetään kerran eteenpäin, niin saadaan sitten takaisin se lepotila. Siirrytään taas oikealle, eli mitä tähän näyttöön nyt liittyy, tai mitä esimerkiksi ajotutkinnossa saattaa kysyä, niin lähinnä liittyy näihin puhalluksiin. Ja tänne on 2 polkua tähän puhallusnäkymään, eli täältä löytyy tämä klima, eli lumihiutaleen kuvasta päästään tämän näköiseen näkymään, samasta napista päästään pois, mutta toinen polku on painetaan tuosta istuimen lämmittimien kuvista. Lämpötilaa saadaan säädettyä vähän niin kuin sinisestä ja punaisesta, aika klassisin menetelmin. Ja mikäli kaverin kanssa tulee riitaa, niin kaveri voi sitten lähteä sieltä valitsemaan omat lämpötilat. Ja kuski jos sanoo, että ei nimittäin käy ja painaa tuosta synkistä, niin taas mennään kuljettajan asetusten mukaan. Ja tämä automaattiasetus tarkoittaa sitä, että se ylläpitää tuon asetetun lämpötilan. Täältä liukuvalikosta sitten saadaan tarvittaessa lisää hönkää sinne. Ja kun taas painetaan automaattista, niin saadaan sitten vähän rauhallisemmat tunnelmat. Ja täältä sitten löytyy näitä puhalluksen suuntauksia, eli symboliikka aika looginen. Täältä painottuu tuonne tuulilasille, herrasmiehen syliin tai sitten tuonne jalkatilaan. Ja näitä voi sitten annostella oman makuunsa mukaan. Ja sieltä se päätyy sitten tuohon automaattiin. Ja täältä vielä sitten löytyy ilmastointilaite, toi AC, eli tai ilmastointi päälle ja pois. Eli näyttää tältä, eli pois päältä ja päällä. Ja tämä sisäilmapyöritys nyt lähinnä kuumilla keleillä hyödyntää ton jo valmiiksi viilennetyn sisäilman, eikä ota ulkoa sitten uutta kuumaa ilmaa. Mutta sitä sitten vähän lämpöisimmällä keleillä. Eli mennään takaisin tuohon automaattiin. Istuimen lämmittimet, symbolit löytyy molemmille omat. Eli tuolta ja tuolta. Nyt ollaan molemmilla, tai molemmilla on päällä. Ja asteittain kun painellaan, niin saadaan sieltä sitten loppujen lopuksi toi päältä. Eli siellä pientä lämpötilan säätöä voi sitten harrastaa. Ja valikosta päästään sitten pois täältä painamalla esimerkiksi tuota X. Ja vielä yksi juttu, eli täältä löytyy toi hätävilkku. Painetaan siitä, niin saa hätävilkut, eli kaikki 4 vilkkua sieltä vilkuttamaan ja uudemman kerran niin saadaan pois päältä. Ja siinä on oikeastaan tämä kokonaisuus. Näin.